Mun vahvuudet on ollut aina eri kielet. Käytän ruotsin kieltä päivittäin, ja joku päivä mä vielä tilaan ruuat espanjaksi. Mä oon kuitenkin aina kiehtunut oppia kieltä, missä ei ole mitään niinku rajoja. Täydellistä. Universaalimpaa kieltä ei voisi muualta löytää. Ihan kuin mulle tehty. Sitä paitsi, koodaus on niin uusi musta.